Ei tullut yllättäen. Ei tullut. Eli... Tai siis toisaalta kun ei ole tuollaisia ääritilanteihin koskaan mennyt, on vaan miettinyt sitä, että mitenköhän se mahtaa reagoida, mutta sitten se omalta koiralta se tuntui sitten. Tilanteet oli ohi, niin tuntui taas ihan normikoiralta. Semmoinen mikä on. Mikä se on muutenkin. Niin, nimenomaan. Joo. Mennään sitten pöytäkirjaa läpi. Mä tässä luettelen erikoiskokeita ominaisuuksien kohdalla, mutta tässä vaiheessa muistutan jo, että pelkät erikoiskokeet ei määrittele yhtä arvosanaa, vaan koko rata vaikuttaa jokaisen arvosanaan. Noin. Ensimmäisenä meillä on koiran toimintakyky. Se vastaa lähinnä koiran rohkeutta. Miten se pystyy kohtaamaan todellista tai luuloteltua uhkaa, miten se niissä tilanteissa toimii järkevästi ja ennen kaikkea joutumatta pelon valtaan. Erikoiskoe on kelkka ja pimeä huone. Kelkan tulo, sehän selkeästi vastustaa sitä kelkkaa. Hyvin pienillä se käy tutustumassa siihen. Pimeässä huoneessa se kulkee omin jaloin, siinä tulee pientä säpsyä, vähän sun apuja käytetään siinä. Eli joudut vähän pitää ääntä sieltä nurkan takaa. Eli kokonaisuutena toimintakyvyn arvosana on +1 on kohtuullinen. Terävyys, koiran kyky reagoida aggressiolla, kun jotain yllättävää tapahtuu. Erikoiskoe tässä on tuo seinähyökkäys. Niin sillä koiralla on jonkin verran terävyyttä. Se seinässä olos, niin se alkaa olemaan vähän tyhjä. Sillä kestää ennen kuin se pääsee käyntiin ja sitten se lopettaa ennen kuin se on kokonaan ohi. Mutta sillä on selkeästi sitä terävyyttä, eli se on +3, se on kohtuullinen. Mutta ennen kaikkea ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Eli kun mä menen tutustuu koiraan, sillä on pieni jälkikäynti siinä, mutta ei ole aikomustakaan purra. Puolustushalu. Miten se puolustaa teitä, kun te yhdessä kävelitte meidän Supermarket Aisakelloa kohti. Se osoittaa, että sillä on halu, se haluaa karkottaa hyökkääjän. Pikkasen uimaa siinä tilanteessa, mutta tämä on puolustushalu, eli halu on +3, kohtuullinen hillitty. Sitten on taisteluhalu. Miten koira nauttii leukojen, hampaiden ja lihasten käytöstä tai miten se nauttii itse taistelusta. Niin, se lähtee käyntiin, se nauttii selkeästi taistelusta. Se pitää siitä patukkaleikistä. Tosi se viimeinen puristus puuttuu taistelun puolelta. Eli arvosana on +2, se on kohtuullinen. Selvä. Sitten hermorakenne. Miten se henkisesti kuormittuu radalla, miten se palautuu. Niin nämä meidän hirvitykset radalla, niin ne aiheuttaa sille painetta. Se näkyy sen ulkonäössä, sen olemuksessa, mutta se myös palautuu ihan meidän normin siirtymisten yhteydessä. Eli hermorakenne on siinä mielessä kunnossa, se on +1, hieman rauhaton. Sitten koiran temperamentti, eli sen vilkkausaste, se miten se havainnoi ympäristöään, reaktioiden nopeus, reaktioiden suunta, koiran keskittymiskyky ja sopeutuminen uusiin tilanteisiin, ne kaikki kuuluu tähän yhteen arvosanaan. Niin, vaikka se välillä liikkuukin aika nopeasti tuolla, niin ne on aina kytköksissä semmoiseen tilanteisiin, missä se on kuormittunut. Eli ne tilanteet, missä se ei ole kuormittunut, niin sen liikkeet on oikeasuuntaiset, mutta ne on selvästi verkkaasamat sille. Eli paine nostaa, kiihdyttää sitä. Eli se todellinen temperamentti ilman sitä kuormaa on +2 kohtuullisen vilkas. Eli suht rauhallinen. Sitten kovuus. Miten se muistaa nämä epämiellyttävät paikat ja tapahtumat, kun se tuodaan uudelleen. Niin sillä on muistikuva. Se jätättää, se haluaa kaartaa, mutta se kulkee senkin ilman apua. Eli arvosana on +1, hieman pehmeä. Luokse päästävyys, eli suhtautuminen vieraisiin ihmisiin. Niin se on hyvän tahtoinen, luokse päästävä, avoin, ihan koko radan. Me saadaan kaikkialla, missä meidän kuuluu, niin käsitellä sitä koiraa. Eli arvosana on +3. Laukaus, pelottomuus. Sen reaktiot laukauksiin on sellaisia, että ne ei lisää pelkoa, ne ei lisää stressiä, se olemus pysyy samana. Kuitenkin se osoittaa, että kuuloaisti vielä toimii. Eli se saa arvosanan laukaus varma. Pluspisteitä kertyy 159, mistään ei miinusta, että ne on myös loppupisteitä. Jääkö nyt kysyttävää? Ei. Selvä. Hyvä. Huomenna on turha soittaa perään ja sanoa, että se oli yksi Rottweiler. Ei se, joo, niin. Noin. Sitten tässä on tämmöinen kaavio. Joo. Tämä on voimakkuusasteikossa nämä
luonnetestin ominaisuudet. Selvä. Et esimerkiksi taisteluhalu, niin +3 ei ole täällä reunassa, Okei. vaan täällä on erittäin suuri. Joo. Ja täällä on sitten se täysin haluton. Niin justiin. Eli ne on sillä tavalla käännetty Joo. voimakkuusasteikoksi. Ja sillä lailla käännettynä, niin tämä sininen kuvaa rottweilerien keskiarvoja, Joo. mitä ne on saanut. Tämä punainen on teidän. Meidän korva. Joo. Sitten tämä toimii täysin samalla periaatteella, mutta tämä sininen on nyt JTOssa oleva ihanne rottweiler. Joo. Ja tämä punainen on teidän kohdalla. Selvä. Ja siinä on kuitenkin 96 lähtien niin ton verran testattu. Joo. Ja jos haluat, niin tuosta voit seurata, miten ne on jakautunut ne arvosanat. Hyvä. Kiitoksia paljon. Eipä Ja hyvää päivänjatkoa. Samoin.